Moi vaan kaikille ja terveisiä täältä Malagan auringosta. Ja halusin pitää tällä mun YouTube-kanavalle aluksi tällaisen esittelyvideon, kertoa kuka on ja millaisista lähtökohdista ja mikä on kanavan tarkoitus ja mitä mä haluan opettaa miehille. Eli olen Tomi Parvikoski, 36-vuotias ja mun lähtökohdat oli semmonen, että nuorempana oli aika pahoja sosiaalisia pelkoja mulla. Ja kanavan tarkoitus tosiaan on, että mä autan miehiä pääsemään irti omista sosiaalisista peloistaan ja sosiaalisista jännityksistään. Ja ennen kaikkea haluan, että miehet oppisi lähestymään naisia livenä herrasmiesmäisesti ja kunnioittavasti ja vetämään naisia puoleensa täysin luonnollisilla tavoilla ilman mitään tekniikoita tai muutakaan, vaan täysin luonnollisella tyylillä. Ja ennen kaikkea halusin kertoa tällaisesta live-lähestymisestä sen, että se on ainakin minun mielestäni paljon parempi tapa tutustua naisiin kuin deittiapit. Ja mä oon todella monelta naiselta jopa kysynytkin, kumpaa ne haluaisi enemmän, että miehet lähestyis niitä livenä vai haluaisiko ne tavata mahdollisen kumppaninsa deittiappien kautta, niin lähestulkoon kaikki on sanonut, että livenä. Ja tosiaan meillä ainakin Suomessa, suomalaisessa kulttuurissa, meillähän vieraksutaan paljon sitä, että puhuttaisiin ylipäänsä edes tuntemattomille ja hyvä, että naapurille edes sanottaisiin päivää, niin se on ihan ymmärrettävä, jos on aluksi iso kynnys mennä juttelemaan kiinnostavalle naiselle livenä, mutta takaa ja alle viivaan, että mun opetusmetodeilla, miksi näitä nyt ikinä voikaan sanoa, niin siitä tulee hyvinkin helppoa hyvinkin lyhyessä ajassa ja on tämmöisestä lähestymispelosta mahdollisuus päästä jopa irti täysin kokonaan hyvinkin lyhyessä ajassa ja samalla myös monesta muustakin sosiaalisista peloista tiedän paljon erilaisia käytännön harjoituksia, millä pääsee eroon just siitä hylätyksi tulemisen pelosta ja osaa suhtautua siihen torjutuksi tulemiseen täysin terveellä tavalla eikä ota sitä itteensä, koska siinä ei ole edes mitään sellaista syytä, miksi sitä pitäisi henkilökohtaisesti ottaa. Ja ennen kaikkea niin itsevarmuus kehittyy siinä. Itsetunto ja sosiaaliset taidot ennen kaikkea, karisma, läsnäolo, you name it. Ja sitten näistä sosiaalisista taidoista, mitä tässä mun kanssa on mahdollista oppia, niistä on myös hyötyä muillekin elämän osa-alueille. Esimerkiksi työhaastatteluihin ja myöskin uran luomiseen ja kehittämiseen. Ja sen verran vielä pitää sanoa itsestäni, että mä en ole mikään ns. Pick-up artist, vaan mä nimenomaan haluan opettaa miehille täysin luonnollisia tapoja lähestyä naisia. Ja se on yllättävän helppoa, vaikka sitä ei moni aluksi kelaakaan. On itse ensimmäisen kerran tähän tutustunut jo vuonna 2009, eli mitä tästä tulee loppuvuonna jo 17 vuotta. Ja nyt mä haluan alkaa opettaa sitä muille miehille. Koen, että mulla on tarpeeksi kokemusta ja tietämystä ja osaamista tälle alueelle ja osaan auttaa miehiä siinä, että ne pääsee lähestymispelosta irti ja samalla myöskin monesta muustakin sosiaalisista peloista. Ennen kaikkea myöskin sellaisesta, että pelkää mitä muut ajattelee ja sellaista, että pelosta, että ihmiset tuomitsis sut ja näin poispäin. Eli tarkoitus on myös tässä sellainen, että kehitetään semmoinen terve itsetuntemus. Annan työkaluja siihen ja ennen kaikkea myös vähän kärsivällisyyttä. Mikään ei tapahdu hetkessä, mutta lupaan, että hyvin lyhyessä ajassa tulet huomaamaan itsessäsi täysin radikaalin muutoksen. Ja mennään myöskin tällaiselle alueelle, mistä mä halusin puhua, että myös haluan opettaa, miten lähestytään naisia, jotka on ryhmissä
Ja uskokaa tai älkää, se on jopa vielä helpompaa lyhyessä ajassa oppia kuin tämmöisen yksilön lähestyminen. Ja haluan opettaa myös miehiä sellaiseen terveeseen itsekunnioitukseen, että ei tarvitse validaatiota, hyväksyntää naisilta tai keneltäkään muultakaan, vaan ennen kaikkea sellainen, että osaa hyväksyä itsensä syvällä tasolla. Ja myös opetan miehiä, miten kehitetään omaa mindsettiä, ajattelutapaa, uskomusjärjestelmää. Mutta ennen kaikkea haluan opettaa käytännössä sitä, miten pelkoja kohdataan, ja aloitetaan ihan helposta harjoituksista ja vähitellen mennään eteenpäin. Eli ei heti ensimmäisenä ruveta kaikkein vaikeimpia asioita tekemään, vaan aloitetaan se pikkuhiljaa se mukavuusalueelle ulkopuolelle meneminen, ja siellä kaikki taika oikeastaan tapahtuukin. Ja tämä on myös vaihtoehto sellaiselle NS-yökerhoympäristölle, että miehillä olisi mahdollisuus mun valmennuksen ja opetuksien avulla lähestyä naisia ihan missä tahansa. Oli kyseessä sitten vaikka bussijuna, kahvilo, keskellä katua, rannalla, kuntosalilla, ihan missä vaan. Ja takan ja alle viivan, että on paljon helpompaa kuin miltä kuulostaa. Jees, tää oli tämmönen aluksi tänne pieni esittelyvideo kanavasta ja myöskin itsestäni, niin kuin jo tuossa mainitsin, että ollut nuorempana sosiaalisia pelkoja, hyvinkin pahoja sellaisia, ja on niistä päässyt irti. Ja haluan myöskin, että juuri sinulle, joka katsot tätä videota, että se olisi mahdollista myöskin sulle. Kiitos.